Very good Thursday morning from Finland. Oikein hyvää torstai-aamua kaikille. And warmly welcome into our Ask project. And this morning's meditation we are meditating upon the reappearance of the Christ, and we try to take a part of these preparations. Tänä aamuna me mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemista ja yritämme ottaa osaa tuon tapahtuman valmisteluissa. That is the most important thing that we can imagine in all of the other happenings and those events which are going on the whole planet. Ja tämä koko tapahtuma on kaikista tärkein tapahtuma, mikä ikinä voi olla menossa tällä planeetalla. We have been reading from the book The Reappearance of the Christ. Olemme lukeneet kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen. And we are now on the chapter 3, World Expectancy, maailman odotus. Olemme luvussa 3, maailman odotus, kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen. And we will continue from in the end of the page 46, ja jatkamme sivulta 46 loppupuolelta. It is these physical happenings which are our moment and not the vague hopes and promises of the theological faiths. Nämä fyysiset tapahtumat ovat tärkeitä, eivätkä teologisten uskontojen epämääräiset toiveet ja lupaukset. It is the physical presence upon our planet of such recognized spiritual figures as the Lord of the world, the Ancient of Days, the seven spirits who are before the throne of God. Tärkeää on, että planeetallamme ovat fyysisesti läsnä sellaiset tunnustetut henkiset hahmot, kuten maailman Herra, vanhaikäinen, Jumalan valtaistuimen edessä olevat 7 henkeä. The Buddha, the spiritual leader of the East, and the Christ,
the spiritual leader of the West, all of whom are brought at this climaxing time to our attention. Buddha, idän henkinen johtaja, sekä Kristus, joka on lännen henkinen johtaja, jotka kaikki saatetaan tänä ratkaisevana aikana huomiomme piiriin. The vague belief in their existence, the dreamy speculations as to their work and their interest in human welfare. Epämääräinen usko heidän olemassaolonsa, haaveelliset spekulaatiot heidän työstään ja kiinnostuksestaan ihmiskunnan hyvinvointia kohtaan, and the unconvinced yet hopeful wishing thinking of believers and also unbelievers. Sekä uskovien kuin myös epäuskoisten epäuskottava, mutta silti toiveikas toiveajattelu will soon give place to certain knowledge to visual recognition. Tulevat pian antamaan sijaan varmalle tiedolle ja visuaaliselle tunnistamiselle. True probable signs of executive work and to the recognition by men of unusual potency of the political, religious, economic and social life of humanity. Ja toimeenpanevan työn todistettaville merkeille ja ihmiskunnan epätavallisen kyvykkäiden ihmisen toimeenpanemalle poliittisten, uskonnollisen, taloudellisen ja sosiaalisen elämän uudelleen järjestämiselle. And this will not come as the result of some proclamation or some stupendous planetary event which will force human beings everywhere to say. Kaikki tämä ei tapahdu jonkun julistuksen tai jonkin valtavan planetaarisen tapahtuman seurauksena, joka saisi ihmiset kaikkialla sanomaan, Lo, he is there. Lo, here are the signs of his divinity. Katso, täällä hän on. Katso, nämä ovat hänen jumaluutensa merkkejä. For that would evoke only antagonism and laughter, resistance or fanatical credulity. Sillä se herättäisi vain antagonismia ja naurua, vastustusta tai fanaattista herkkäuskoisuutta. It will come as a recognition of potency in leadership through dynamic but logical changes in world affairs. Se tulee toteutumaan voimakkaan johtajuuden tunnustamisena maailman tapahtumissa tapahtuvien dynaamisten, mutta loogisten muutosten kautta ja ihmisjoukkojen toiminnan kautta. And through action taken by the masses of the people from the depths of their own consciousness. Toiminnan, joka syntyi heidän tietoisuutensa syvyyksistä. Many years ago, I indicated that the Christ would come in three ways, or rather that the fact of his presence could be proved in three distinct phases. Monia vuosia sitten kiinnitän huomiota siihen, että Kristus tulisi kolmella tavalla, tai paremminkin, että hänen läsnäolonsa voitaisiin todistaa kolmessa eri vaiheessa. It was pointed out then that the first move which the Christ would make would be the stimulation of the spiritual consciousness in man. Viittasin siihen, että ensimmäinen toimi, jonka hän tekisi, olisi ihmisten henkisen tietoisuuden elävöittäminen. The evocation of humanity's spiritual demands on a larger scale and the nurturing on a worldwide scale of the Christ consciousness in the human heart. Ihmiskunnan henkisten vaatimusten esiin herättäminen laajassa mittakaavassa ja ihmissydämessä olevan Kristustietoisuuden kasvattaminen maailmanlaajuisessa mittakaavassa. This has already been done and with most effective results. Tämä on jo tehty ja tulokset ovat olleet erittäin hyviä. Of the factual nature of this process, the vociferous demands of men of goodwill, of welfare workers and of those pledged to international cooperation. Tämän prosessin tosiasiallisesta luonteesta ovat kumoamattomina ilmauksina hyvän tahdon ihmisten, hyvinvoinnin puolesta työskentelevien ja niiden äänekkäät vaatimukset to the relief of the world distress and to the establishment of right human relations are the undeniable expression.
jotka ovat omistautuneet kansainväliseen yhteistyöhön, maailman hädän lieventämiseen ja oikeiden ihmisten välisten suhteiden luomiseen. That phase of the preparatory work, which is indicative of his coming, has now reached a stage where nothing can arrest its progress or slow down its momentum. Se valmistelutyön vaihe, joka viittaa hänen tulemiseensa, on nyt saavuttanut vaiheen, jossa mikään ei voi estää sen kehitystä tai hidastaa sen vauhtia. In spite of appearances, this uprising of the Christ consciousness has been successful. Huolimatta siitä, miltä asia päältäpäin näyttää, tämä Kristustietoisuuden nousu on ollut menestyksellistä. And what may appear as reverse activity is of no importance in the long run, but is only of a temporary nature. Ja sillä, mikä saattaisi näyttää käänteiseltä toiminnalta, ei ole merkitystä pidemmän päälle, vaan se on ainoastaan väliaikaista luonteeltaan. These are very comforting words. Nämä ovat hyvin lohduttavia sanoja. Thus we all are, and we should be very conscious of that we are taking a part of the preparations, and by increasing the Christ consciousness in our own environment, in our own circles, and would have a strength in our consciousness that this is really going on, and thus giving strength for our fellow human beings. Tämä todella on tapahtumassa ja se tulee olla yksi osa meidän työtämme, että me jaksamme antaa uskoa ja toivoa kaikille ympärillämme oleville lähimmäisillemme tästä tulevasta suurtapahtumasta. And this meditation work is also belonging to the preparations of his coming. Nämä meidän aamumietiskellymme ja iltamietiskellymme kuuluvat osaksi juuri tuohon tulevan tapahtuman valmistelutyöhön. All of this where we are able to invoke and thus evoke the Christ consciousness, and it's increasing by our actions is about all that work. Ja kaikki tuo, että me pystymme kutsumaan ja siten saamaan vastauksen kutsuumme, kuuluu tuohon Kristustietoisuuden kohottamiseen omien toimintojemme taholta. So let us now start our meditation work, ja aloittakaamme nyt meidän mietiskelytyömme. Just briefly, in our own rhythm, let us breathe white light. Omassa rytmissämme lyhykäisesti hengittäkäämme valkoista valoa. Drawing the light from our soul, vetäen tietoisesti valoa sieluistamme. And after achieving alignment, inner poise, kun olemme saavuttaneet virittäytymisen ja sisäisen tyyden tilan, see each of your co-disciples in the light. Näe kaikki kansaoppilaasi valossa. Also focusing on your own triangle or triangles, keskittäytyen myöskin omaan kolmioon tai kolmioihisi. By visualizing the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle and triangles. Visualisoiden rakkauden ja hyvän tahdon virran kolmion ja kolmioiden jäsenten välillä, as also between the members of this
Meditative Group ja myöskin tämän mietiskelyryhmän jäsenten välillä. We are achieving the intended personality quietness. Saavutamme myös tietoisesti tarkoituksenmukaisen persoonatasoisen hiljaisuuden. And now formulate clearly to yourself answers to the following questions, which are done by DK. Nyt muodosta selkeästi omin sanoin vastauksia seuraaviin mestari DK:n asettamiin kysymyksiin. As a member of the new group of world servers, what is your specific fixed intention at this time when you are in contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielussasi olevassa syvässä yhteydessä? Number 2. Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kun minulla on siitä sallittu tietää? Have I in my own personal daily life earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? In this case we are talking about the real workers in hierarchy. Nyt tässä yhteydessä puhumme niistä todellisista työntekijöistä, jotka ovat hierarkiassa. And in that sense we can compare energetically how our work is echoing energetically. Me voimme vertailla tuota kohtaa, kuinka oma työmme energisesti kaikuu. And how is the work of those great ones echo energetically? Ja kuinka niiden olentojen, korkeimpien olentojen työ kaikuu, jotka työskentelevät hierarkiasta käsin.
And now, having answered these 3 questions in the light of the soul, let us say together, kun olemme vastanneet näihin 3 kysymykseen, lausukaamme nyt ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. And let us visualize now the world situation as best as we can in terms of our major world interest and with what knowledge of world affairs we may possess. Visualisoin nyt maailmantilanne niin hyvin kuin kykenet. Sen mukaisesti, mikä on pääasiallisin kiinnostuksemme ja mitä tietoa meillä maailman asioista on. We see the mass of men everywhere, glowing with a dim light. Näemme kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And now here and there, points of brighter light where the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Näemme siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Nyt visualisoi käyttäen luovaa mielikuvitustasi hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. Say the first stanza of the great invocation. Lausu ensimmäinen suuren invokaation stanza. From the point of light within the mind of God,
Let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. Realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. We may question, voimme kysellä, for what period of time must we endure, struggle and fight? Minkälaisen ajanjakson ajan meidän täytyy kestää, kamppailla ja taistella, me voimme kysyä. But the reply comes with clarity. He will come unfailingly. Vastaus tulee selkeästi, hän tulee aivan varmasti. When a measure of peace has been restored, kun tietty määrä rauhaa on saatu aikaan. 2. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs. Kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. And 3. When churches and political groups have begun to clean house. Ja 3. Kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet puhdistamaan omia toimiaan. Then he can and will come, then the kingdom of God will be publicly recognized. Silloin hän voi tulla ja tulee tulemaan. Silloin Jumalan valtakunta tulee julkisesti tunnustetuksi. And will no longer be a thing of dreams and of wishful thinking and orthodox hope, eikä enää ole unelmien, toivekkaan ajattelun tai oikeaoppisen toiveen asia. Let us say the second stanza. Lausukaamme nyt toinen stanza. From the point of love within the heart of God. Let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan.
Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomuksesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. We realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin kuin kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. Let us say the third stanza. Ja lausukaamme nyt kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Now we have come to the point where we can contemplate how we are partaking into the preparation work. Nyt olemme tulleet kohtaan, jossa voimme osallistua Kristuksen tulon valmistelutyöhön. Consider now practically what you could do during the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskele nyt niitä käytännön toimia, mitä voisit tehdä tulevalla viikolla edistääksesi Kristuksen tulon valmistumista. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tee nyt tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And determine how you will help in the preparations and write your plan down. Tee nyt tarkka suunnitelma tulevalle viikolle ja päätä, kuinka autat valmistelutöissä ja kirjaa se ylös. Let us have a moment of silence and meditating upon this subject about 3 minutes. Nyt pohdiskelkaamme omaa osuuttamme noin 3 minuutin ajan.
Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme Kristuksen värähtelyihin. Let us realize His living presence. Huomioikaamme hänen elävä läsnäolonsa. And let us commit ourselves in His name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. And let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name. Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us realize that this is the thing which connects us, unites us throughout the whole planet. Huomioikaamme, että tämä on se asia, joka yhdistää meidät läpi koko planeetan. The living Christ in the midst of us. Elävä Kristus, joka on meidän keskuudessamme. And let us now sound the Om 3 times, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om 3. Omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends. Kiitämme, rakkaat ystävät. We wish you beautiful, beautiful day. Toivotamme teille kaikille oikein ihanaa, kaunista päivää. We send the full heart of sunshine from Finland. Lähetämme täyden sydämen kyllyydestä auringonvaloa. And we will meet again at the same time at 5 a.m. GMT. Ja huomenna tapaamme tähän samaan aikaan kello 8 Suomen aikaa. And then we have the webinar. We are talking about the practical ways how to dissipate the clamors. Huomenna meillä on tähän samaan aikaan kello 8 aamulla
webinaari, jossa käsittelemme asioita jo millä lailla hävittää harhoja. And this is coming in English, ja se tulee englanniksi. But I would like to make a note for all of us thus or on Sunday we are celebrating, honoring the presence of the Holy Spirit because it's the day of the Pentecost. Sunnuntaina meillä on jälleen helluntai, jolloin julistamme ja kunnioitamme Pyhän Hengen läsnäoloa. I hope that we can have some moments in our personal lives and be in silence, prepare our minds to understand what this happening really means when the Holy Spirit descends. Toivottavasti me pystymme omassa henkilökohtaisessa elämässämme joitakin hetkiä omistamaan pohdiskelulle, mietiskelemään, mitä Pyhän Hengen läsnäolo todella merkitsee. So now, lots of love from us, from Finland, and we hear again tomorrow. Paljon rakkautta nyt kaikille ja huomenna kuulemisiin jälleen kerran. Namaste. Now is yours, as it has